Atte ei kuuntele. Atte on sale paska. Atte on paska. Vittu. Mulla oli taas mikki putella. Atte oli sale. Niin, olit sale paskalla. No vittu. Mutta nyt ei kuulu. Sori, mä olin kattoo videoita, mä olin mut. Kattoo pokea. Mitä, pornoa vai? Juu. No porno. Mitäs pornoa kattelet? Sarjani porno. Sarja on vitun iso lehdessä. Sarja vitun metrin mulkku. Overwatch pornoa. Se on vittu syöpynyt mun verkkokalvoille. Siis se on aivan hirveetä. OV-pornoa. Niin kuin usein sanotaan, että ei muista niinku yksityiskohtia, mutta valitettavasti tällä kertaa se ei päde. Kyllä me muistetaan yksityiskohtia, me muistetaan se helvetin iso miten ei vois muistaa, että Sarjan Lerssi on yksi iso kuin Baby Diva. Mikä meidän Depsin nimi on? Mulla on biitti, me kertaa koskee vielä. Täytää vähän vitun nopea. Ei me kerätä koskee! Hyvä, että käyttiin biitti tohon vittu. Fani saatanasti. Joo niin mäkin. Mulla on hiilaura päällä. Ai! Ei sai kitin. Ei! Missä te ootte vittu? Et saa mua hengiltä pelle! Se on pikkuhuone. Älä vittu. Tapakadu, Doom hengiltä vittu! En mä vittu saa! Sitten oli Tracer kysymys. Hei, Tommi on James Bond. Niin mäkin! Vittu, mä meinasin siinä aina. aina. Kerkeä takas. Joo. Milloin tulee siinä aina? Sinäin. Lähditte pointille. Sinäin. Tää on hauska juttu. Olen 12-vuotias ja tykkään syödä räkää. Kavereiden kanssa tungetaan leekopalikoita nenään. Vittu tätä vaivaa. Sen. Oi vittu, mä hyppäsin suoraan katto. Kuka pisti katon tohon perkeelle? Kiitän. Se vaihto jo, se on solttunen. Se pelaa Winstonia, ei voi pelata. Ihan yhtä lailla tekeviin, kun te siitä, kun joku kautteraa. Niin, mut nyt tää on eri juttu. This is different, it's different. Trust me bro, this is different. Trust me bro. Tää on vittu sallittu. This is justified. Me ollaan tässä se vittu kärsivä ryhmä vittu. Vittu no kaikki taas mun päällä. Etkä ressaa mitä vittua! Ei! Ripol. Rip. Se vaan vittu latasta ulti, se no. Hyvä ressi. Kiitos. Aivan mahtavaa tönnistä. Frameja, eli hahmoja mitä sulla on ja... Ei vittu! Ei oo totta. Milloin nyt fiksaa tän paskaa? Menikö Atte sunkin ruudulla se Reiska lähti vaan Joo, lähti vittu! Reiskalle vaan. I'm my head out. Mistä meidän hoki lähti kertaan? Minkä takia aina kun meillä menee jollain tavalla hyvin ja sit servo menee kiinni, niin sit seuraavassa mapissa meidän rullataan ihan vitun kovaa. Se on peli osannut. Saab, can I ask you something? Se lähtee mun vittu friend request. Alo? Sanoisin, että you can only ask me about Saabs. Eiks kaikki muut sanoo, että ask? Niin. Where did the name come from? No niin, nyt sä saat kyllä hyvän selityksen tästä aikaisemmin. Well, let me tell you about the greatest car brand. Alejandro Saab! Kuka Mitä? Mitä? Alejandro Saab. Kuka vittu Kuka vittu se on? Kuka vittu Alejandro Saab? Alright. American Voice. Ei kun se on Akihiko Personasta. Mä sanoin silleen, että mulla on 4 Saabia. Se on 4! What? That's insane! How can one man have that many Saabs? Well, you know. Siis mentally ill. Saapi oli. I have this thing called Saabism. Oi vittu, täällä on satana symi pippeleitä joka paikassa.
Symipippeleitä. Symin pippeleitä. Symillä on pippeleitä. No kyllä paha, Useampi ne on kappale. joka paikassa. Musta ainakin tulee Vishkar-arkkitehtiin sama sen takia, että mä rakentaa kyrpiä joka saatanan paikkaa. Vittu, Luvan kanssa. tosi hard light. Jep. Alright. Apua! Apua! Wii! Hyvä Yripelle! Apina. Haha, vitun pelle. I have the power of friendship. Eikä siinä beside vittu me. oo taas Tappaa mutkin silti. Voi pöllö. Ystävyyden voima ei ollut tarpeeksi. Ei ollut ystävyyden voimaa. Tää. Ikävä. Counteria B. Mikä tikki? Tuu toi Millä oli kakuukko? Kuka seisoo tässä? Kakukko! Eikö mä sain vittu 3 tappoa sille saatanan yhdellä pommilla? Nice. Nyt tästä vielä siinä aina. Naisuu. Me ollaan overtime-tiimi. Juu, Näköjään. selkeästi. Kattokaa tää. Mitä vittua te? Kattokaa tää! Kato. Ei ollut edes se vittu ryöstö EMP. Stondaa hetki paikalla. Wow. Ja puunäkö ja katkas tonkin kitsunen. Stolen vittu. Tuo. Alright vittu. Mä en saanut edes highlightia siitä. Mitä vittua? Tää peli on ihan paskaa. Vittu saa. Mua sattuu niin paljon vittu. Hyperventilaatio iskee vittu. Atte, mä toivon, että se tukehduttaa hyperventilaatio. Oho. Ei helvetti. Hanso, tuolla päällä, pointilla. Täkkäri. Oi helvetti, haa. Ai. High groundi. Joo, oli se takaa. Näköjään. Me vittuu. Oho. Se on kyllä low. Nice. Mä seuraan sua niinku ylöspäin silleen, että ihan niinku paraa nyt yleensä seurataan ja sit yhtäkkiä se ei vaan ollutkaan siellä. No mennään sitten ihan kunnolla backiin. Paitsi meidän Salt to death. Monke lähti rynniin ineen. Monke päätti, että tänään on. Meidän päällä on joku. Käkkäri. Apua. Mitä? Mitä? Oh! Okei, nice shot. Okei. Huuda sit ihan vitun kova, jos sä tarvit Onko mä huudan? Ei kun mä siis Atelloa meinasin. I will yell.